Todiin, huomenta vaan, että tässä vetelee jo aamukahvia naamariin. Hyvää sitten. Se oli sitten se tammikuu ohi. Ja helmikuu, helmeilevä helmikuu alkaa tästä tulemaan sitten. Tulemaan tästä sitten linjoille ja... Kahvia. Jossain vaiheessa tulee testiä tästä lahjoituksesta. Kiitos tällaisesta. Mokkana kahvia, eli Mokkana Classic 100G. Pakaste kuivattu pikakahvi. Kyllä. Tästä sitten testiä, jos sinettiäkään vielä edes rikottu. Jossain vaiheessa tulee testiä tästä, että minkä makusta on tämmönen mokkana kahvi. Pikakahvia. Viitone. Tulee testiä tästä sitten. Kyllä se tästä lähtee ihan mukavasti tää helmeilevä helmikuu sitten käytäntöön. Ja näillä mennään eteenpäin kahvia. Kahvia naamariin ja tästä ei muuta kuin musiikit soimaan ja olla koneella ja tämmöstä. Ei muuta kuin siitä se sitten alkaa toi. Mitä ulkona on? Ei mitään. Semmoinen näkymä sieltä ulkona. Mutta ei siitä sen enempää. Joo. Tämmöstä. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja katsotaan, minkälainen oli sinun tammikuusi 2017. Meikäläisellä sanotaan noin 3/5. Että katsotaan, miten se tästä etenee sitten. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille. Oikein pirusti tuohon helmeilevään helmikuuhun sitten. Hymyä kuuleen ja näillä mennään eteenpäin tässä muuta sitten. Jätetään se sanomatta taas. Se jotain ärsyttää, jos mä jatku koko ajan sanon videolla, että tankoliukkaana ja hymyä huuleen, niin se voi vähän ärsyttää ihmisiä. Niin voidaan jättää se sanomatta. Ei sanota yhtään mitään, kun sanotaan vaan, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä kahvin lomasta tähän. Kahvia naamariin.